No niin, eli moikka taas. Se edellinen video oli, se oli aprillipila, koska miksi ei. Oikeasti me ollaan kerätty vähän sepeliä tänne, vai mitä hekotushekkoja me aletaan tästä tekee tietä. Tää on taas tämmönen aika iso läjä, niin kuin näette, siinä on pulkka vieressä. Juu. Ja täältä näyttää vähän näyttää tuolla. Tässä on tää oma ja täällä on näköjään sahakin jäänyt. Tästä kun nää sulaa vaan, niin sitten tulee hyvä. Tänne tulee meidän talot sitten uudet. Ja nää rakennukset, mitä edellisen videon rikottiin, niin ne oli tarkoitus purkaa. Tänne tulee uutta maatilaa sitten. Juu, täällä on näköjään lipputanko. Ja tässä on pelto. Niin. Joo. Tällä näyttää. Tällä hetkellä. Juu. Sitten toi video taas, kun me tehdään jotain. Oksia yritetään ottaa ojista pois. Juu. Semmosta tehdään. Juu. Kerroksi se aprillin juttu? Joo, kerro. No niin. Moikka taas.